Sverige kidnappar barn. Finland kidnappar barn. Norge kidnappar barn. Förstår ni? Det här är sant. Så om ni har barn, om ni har familj, ni kan resa som att det är semester. Ni kan resa som semester till Skandinavien. Men flytta inte hit. Flytta inte här. Move inte. Do not move to our countries. Älkää muuttako tänne. Because they can steal whoever child they want to, and they don't need a lot of proof for that. They can just, it's maktmissbruk. Se on vallan väärinkäyttöä. Ja tämä kuuluu siihen samaan siihen sosialismiin ja kommunismiin, fasismiin, totalitarismiin, tyrannismiin plus natsismiin. Ja tämä lukee Uuden maailmanjärjestyksen varoituskirjoissa, jos te luette niitä, jotka on 80-90-luvulla kirjoitettu, että valtio ottaa huostaan lapset ja kasvattaa ne, ja naiset ei enää saa jäädä kotiäideiksi. Mutta he käyttää kaikkia valeita ja kaiken mahdollisia tekosyitä, jotta saisivat kaapattua nämä lapset. So, God bless you. Jesus Christ is Lord. Stay strong and never give up. Amen.